Oli kyllä pakko tehdä tämmönen lyhyt video vielä tähän Wilhelmin Jack and Pepper. Jack and Pepper. Ui, kattokaa sitä. Siellä meidän Wilhelmin Jack and Pepper valmistuu. Tarkentaako tää hyvin tohon, mutta ainesosat 70% lihanpitoisuus. Laktoositon, gluteeniton. Valmistettu suomalaisesta lihasta. Viljaporsaanliha. Sulatejuustoa 6%. Ja juustoa. Juustoa ja muun muassa musta pippuri, valkosipuli ja chili. Joo. Oikein hyvä on tää. Maistuu nää siellä mettässä. Näitä silloin popsittiin Teemun kanssa. Oikein hyvä. Ui. Nam nam. Näähän meidän makkarat alkaa ole valmiit. Nam. Noni. Elikkä kattokaa näitä. Ui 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 ui. Just tommonen sopiva väritys pintaa ja sitten eikö popsimaa makkaraa. Nam nam nam. Kaltosta noin lautaselle. Taas lautaselle. Taas lautaselle. Neljä makkaraa. Noin. Sitten meillä on tämmöstä Auran tulinen sinappi. Todella hyvä. Mitä vaatii tän sinapin, pistetään tohon viereen. Viereen sinappia. Noin. Sitten kun syömään. Taas tämmönen suodatin pussilla vaan tosta noin ja dippaillaan ja tää on kyllä aivan mahtava tää Jack and Pepper. Ihan 5/5. Todella hyvä makkara ja kattokaa mikä keli. Viime yönä upposti aika paljonkin tossa ja on kyllä kunno mällisinappia päähän. Kyrsän päähän. Nam nam. Nyt ollaan tehty 3 Wilhelmin makkara testiä. Tää on tämän hetken kunkku, tää Jack ja Pepperi. Elikkä siellä on Wilhelmin chili sulatejuusto ja Wilhelmin tuo, mikäs tää nyt oli, Devil's Sauce makkara ja sit tää Jack and Pepper. Jossain kohtaa niin tehdään vähän lisää näitä makkaratestejä. Ihan tuskaa nyt olla tuossa kuuma hellan vieressä. Ollaan nyt tehty vaan tämmösiä helppoja. No niin. Siinä.
Mitä ei mitään, hei. Näihin kuvia tunnelmiin. Hyvää päivänjatkoa ja hyvää kesäpäivänjatkoa. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.